Nimeni on Tero Lahti, autokeskus Tampereen ja Nissanin osasto vastaava. Ja meillä tässä nyt tänä autona olisi Nissan Leaf, eli tämä uusi malli, eli 100% sähköauto. Eli pakoputkeja ei autosta löydy. Ja täältä löytyy se sähkömoottori, joka kyllä yhtäkkiä kun sitä katsoo, niin näyttää, että olisi normaali moottori. Mutta se on ihan 100% sähköauto. Ja siinä on se sähkömoottori ja täältä löytyy eestä sitten kannenalta löytyy sitten latauspistokkeita. On sitten tuo pikalataus, tuo isompi pistoke ja sitten muihin käyttöihin tuo pienempi pistoke, mitä voidaan kotonakin ladata tätä autoa. Minkälaisen matkan pääsee yhdellä latauksella? Sillä pääsee vähän kuljettajasta ja lämpötilasta riippuen niin 300 kilometrin molemmin puolin. Ja kauanko pitää ladata, että on akku tää? Tuolla pikalatauksella hyvissä olosuhteissa 45 minuuttia, niin 80% tulee virtaa sinne akkuun. Eli jos on 20% akussa virtaa, niin akun pitäisi olla täynnä. No minkälainen talviauto tää Nissan Leaf on? No talviautonahan tää on erittäin hieno, kun tähän autoon saadaan etänäyhteys kännykällä tai tietokoneella ja saadaan autoon lämmitykset päälle rattilämpöiseksi ja penkkilämpöiseksi, niin silloin tosi hieno lähtee talvella ajamaan ja on erittäin luotettava auto, että käynnistyy aina. Joo, eli tässä Nissan Leafissä on nykyään tämmöinen e-pedal-nappi, joka löytyy myös tuoltakin, kun se on sinisenä toiminnassa, niin silloin tätä autoa ajetaan vain kaasupolkimella. Eli kaasua painettaessa auto tietenkin kiihtyy ja nostat kaasua ylöspäin, niin auto rupeaa jarruttaan. Ja kokonaan jalka ylös, niin se auto myös pysähtyy ja pysyy paikoillaan, ei tarvitse jarrua käyttää ollenkaan. Ja autosta löytyy muutenkin tietenkin sitten navigointi. Löytyy ja on myös peruutuskamerat ja kameroita löytyy 4, eli autoa pystytään katsoa lintuperspektiivistäkin ja sekä peruutustutkat eteen ja taakse. Ja tässä mallissa on tämä adaptiivinen vakionopeussäädinkin, eli se pitää sen etäisyyden siihen edellä ajavaan autoon ja tarvittaessa tämä myös pysäyttää sen auton, niin edellä oleva auto pysähtyy vaikka valoihin, niin tämä pysähtyy, ei tarvitse tehdä mitään. Ja kun valot vaihtuu, niin jos pysähdys on alle 3 sekuntia, niin tämä auto lähtee seuraamaan sitä edellä menevää autoa. Ja jos pysähdys on yli 3 sekuntia, niin painetaan täältä vakionopeussäätimestä muisti ja res plussa. Kun ne valot vaihtuu, niin tämä auto lähtee seuraamaan sitä edellä ajavaa autoa. Eli käytännössä kaupungissakin ei tarvitse välttämättä koskea kaasupolkimien eikä jarruun ollenkaan. Samoin sitten on myös kaista-avustinkin tässä, eli tässä myös rattikin sitten kääntyy itsestään, jos se vaan lukee noin viivat tiessä. Että aika helppo auto ajaa. Minkälainen huollettava tämmöinen sähköauto? Tätäkin täytyy huoltaa, eli ihan normaalisti tässä on kerran vuodessa huolto tai 30 000 kilometriä, eli jarrut täytyy varsinkin huoltaa, kun jarruja ei tässä autossa hirveästi käytetä, niin se on erittäin tärkeä se vuosihuolto tässä autossa. No mitäs toi konepellin alle kurkkaa, se on niin yksinkertaista. Konepellin alle ei oikeastaan ole, ei ole mitään öljynvaihtoja, että ainoastaan lasinpesunesteen lisäys sieltä löytyy. Se on huoleton.